Mennään kattautua tuota perävaunua. Eli tässä meillä on tämmönen umpikaappi, lämpösäädelty perävaunu, mikä on 2-lämpökaappi. Eli pystytään kuljettamaan vaikka pakkasia ja lämpimiä tavaroita samassa yksikössä. Ottaa meidän lisää. Noin, eli tässä meillä on tämmönen lämpösäädelty perävaunu. Edessä on kone, mikä tuottaa kylmää tai lämmintä. Takana on toinen kone, millä saadaan säädettyä lämpötilaa. Eli kyseessä on 2-kaappi ja täällä on tämmönen väliseinä, mikä toimii käsikäyttöisesti. Tätä saa siirreltyä täällä perävaunussa eri kohtiin, miten haluu. Ja tällä seinällä saadaan tavallaan suljettua toinen osasto, eli me saadaan tonne nyt vaikka eteen pakkasta, laitetaan seinä kiinni. Näin. Ja tänne takapuolelle saadaan sitten vaikka plustuotteet. Pystytään ajaa pakkasia ja lämpimiä samalla yksiköllä.